Mä oon hyötynyt sillä tavalla, että ensinnäkin mun tarjouskanta budjetissa näkyy selkeätä nousua, mikä on mun mielestä, se saattaa johtua näistä suhdanteistakin, mutta se esimerkiksi on 2 kertaa enemmän kuin vuosi sitten tähän aikaan, niin se on aika paljon. Sitten täytyy sanoa, että lisää esimerkiksi on tullut paljon uusia asiakkaita, joka ehkä on lähtenyt siitä liikkeelle, että mä oon perustanut uudet kotisivut, joita päivittää aktiivisesti. Ja sitä kautta on tullut, mä oon kysynytkin asiakkaita, niin tullut niin kuin kommentteja, että kotisivujen kautta. Tämä vie hirveän vähän loppujenlopuksi aikaa, koska suuri osa tästä työstä on sitä normaalia työtä. Mm. Että ehdottomasti suosittelen kyllä, että koulutusta. Mm.